Reiki on lempeä polku itsehoidosta hoitamiseen ja kohti omaa yhteyttä ja syvempää tietoisuutta. Tervetuloa mukaan sun polulle. Tänään me lähdetään käymään muutamia asioita, mitä haluan Reikistä tuoda esille. Tänään me käydään läpi, mitä se Reiki on, miten Reiki vaikuttaa ja mitä Reiki 1, 2 ja 3 koulutukset oikein sisältävät. Haluan myös kertoa, millainen matka on itselläni ollut tällä Reikin polulla ja haluan, että tämä antaa sulle selkeyttä ja inspiraatiota sun omalle matkalle. Mutta otetaan pieni hetki ja rauhoitutaan. Ota oikein mukava asento ja voit sulkea ihan hetkeksi silmäsi kiinni. Voit hengittää syvään sisään nenän kautta ja puhaltaa ulos hitaasti suun kautta. Voit ajatella, kuinka lempeä, puhdistava, ihana valo laskeutuu kruunusakrasi kautta, rentouttaen päälakesi, otsasi ja silmänympärislihaksesi. Myös leukaperäsi rentoutuvat ja samalla lantion seutu rentoutuu. Anna ihanan puhdistavan valon avata ja tasapainottaa sinun kulmakarvojen välissä sijaitsevan kolmas silmäsakrasi. Ota aina hengitys siinä kohtaa, kun haluat puhdistuksen olevan käynnissä. Anna valon laskeutua alaspäin rentouttaen lempeydellään. Anna sen avata, puhdistaa ja tasapainottaa kurkkusakrasi alue. Ja anna valon laskeutua yhä alaspäin sydänsakraasi. Anna sen avata ja puhdistaa ja tasapainottaa hellästi myös sydänsakrasi. Avaudu vastaanottamaan rakkautta ja sydämen viisautta. Voit antaa valon laskeutua yhä alaspäin ja anna sen avata ja puhdistaa solar plexus sakrasi, joka sijaitsee pallean kohdalla, ja voit ottaa sinne syvän pallea hengityksen. Anna valon laskeutua sakraalisakraan eli sinne lantion alueelle. Valo pehmentää sen lantion alueen ja ota vastaan sakraalisakran avauspuhdistus ja tasapainotus. Anna valon laskeutua juurisakraan saakka ja voit tuntea, kuinka juurut maahan kiinni, häntä luun tyvestä. Samalla tunnet, kuinka juurisakrasi voi avautua, puhdistua ja tasapainottua hellän pyörivässä liikkeessä. Juurut maahan kiinni juurilla, jotka voit antaa nyt kasvaa sinne maatähtisakraan saakka, aina maan ytimeen, keskuskristalliin saakka. Anna elämän energian nyt liikkua vapaasti koko kehosi läpi. Anna valon muodostaa suojaava kupu ympärillesi. Olet suojassa ja olet turvassa. Valmiina vastaanottamaan oivalluksia, opastusta ja ohjausta sinun korkeimmaksi parhaaksi. Ota vastaan hetken aikaa. Tervetuloa mukaan tähän reikimatkaan minun kanssani. Voit palautua takaisin tähän hetkeen ja herätellä itseäsi lempeästi. Toki jos haluat, voit kuunnella silmät kiinni loppuunkin saakka. Mitä se reiki sitten on?
Reiki on Mikao Usuin 1920-luvulla kehittämä energiahoitomenetelmä tai kehittämä hänen saama hoitomuoto. Hoitaja toimii universaalin elämän energian välittäjänä. Tämä energia, reiki-energia, elämän energia, puhutaan eri kulttuureissa ja uskonnoissa ja yhteyksissä eri nimillä, ki, prana. Energia tasapainottaa kehoa, mieltä, tunteita. Se harmonisoi tätä elämän energian virtausta sun omassa energiakehossa. Reiki-energia aktivoi luonnollisia paranemisprosesseja ja tuo sinut yhteyteen omaan sisimpään. Reiki on lempeä, mutta voimakasta ja avointa kaikille. Reiki on myös semmoinen elämäntapa, joka vahvistaa intuitiota, luovuutta ja kykyä kuunnella omaa sisäistä ohjausta. Reiki on ihanaa, joka saa sinut kukoistamaan. Monet meistä ajattelee itseään ja ajattelee sitä omaa fyysistä kehoa, joka kantaa, toimii ja myöskin väsyy aina välillä. Reikissä ajatellaan ja tuodaan esiin se, että fyysisen kehon lisäksi sulla on myöskin energiakeho. Energiakeho ei ole mitään irrallista tai mystistä, puhutaan myöskin aurasta. Se on osa sinua. Se on tunne, että sä astut vaikka johonkin tilaan ja sä aistit sen tunnelman siinä huoneessa, että täällä on energiat, hyvät energiat, tai sitten, että täällä on nyt vähän jotain raskasta energiaa. Tai sitten tietää omassa kehossa, että hei, nyt joku asia tuntuu oikealta, tai toisinpäin, että ei tunnu oikealta. Itsellä on monesti sellaisia ajatuksia, että kehossa tuntuu, että joku asia ei ole kohdallaan. Mä murehdin vaikka jotakin asiaa. Ja sitten mä en kuitenkaan saa tietoisen mieleen useampaan minuuttiin, että mikä se juttu nyt on, että mikä asia mua nyt murehdituttaa. Ja sitten voi mennä tosiaan minuuttia ennen kuin mä ymmärrän, että ai niin, se oli tämä asia. Mutta mä tunnen sen koko ajan mun kehossa, että hei, nyt kaikki ei ole hyvin. Energia virtaa ihan kaikkialla ja energiakeho, jota tosiaan auraksikin voidaan sanoa, niin se on niin kuin pehmeä elävä kenttä sun kehon ympärillä. Aura reagoi elämään jatkuvasti, se reagoi ihmisiin, ympäristöihin, eläimiin, luontoon, ihan missä sä oletkin. Se reagoi myöskin sun tunteisiin ja sun ajatuksiin. Ja energiaa kehossa on kohtia, joista puhutaan, että ne on sakroja, joita äsken käytiin avaamassa ja tasapainottamassa. Sakrat on semmoisia pysähdyspaikkoja tai pyörteitä, joissa energia tiivistyy ja liittyy erilaisiin teemoihin. Jos lähdetään alhaalta sakroista, niin sieltä lähtee turva, tunteet, oma voima, rakkaus ja yhteys, oma ääni, sisäinen viisaus. Reikissä sun ei tarvitse tietää, että mikä sakra liittyy mihinkin, vaan energia löytää kyllä perille juuri sinne, minne sen tuleekin löytää. Reiki on lempeä tapa muistuttaa tätä kokonaisuutta, että sä oot kokonaisuus. Muistuttaa luonnollista tasapainoa. Se ei pakota mitään, se ei vaadi mitään uskomista tai uskomusjärjestelmää, eikä se tee mitään puolestasi, vaan se luo semmoisen tilan, jossa keho saa hengittää, mieli saa rauhoittua ja energiakeho pääsee järjestäytymään omalla tavallaan. Monet kokee reikihoidossa syvää rentoutumista. Jotkut tuntee lämpöä ja keveyttä. Toisille kokemus voi olla semmoinen hiljainen, rauhallinen hetki. Ja kaikki nämä on ihan yhtä totta. Jokainen kokee eri tavalla. Joskus sen vaikutukset, jos olet vaikka reikihoidossa, niin sen vaikutukset koetaan myöhemmin. Voi olla parempi unenlaatu, voi olla semmoinen pehmeämpi, lempeämpi suhtautuminen, hyväksyvämpi omaan itseen ja muihin ihmisiin. Ja voi tuntea vasta myöhemmin, että hei, mun jännitys on hellittänyt. Reiki toimii usein siellä, missä sitä eniten tarvitaan, eikä välttämättä kuitenkaan siellä, missä mieli
ajattele, että hei mä tarvitsen tätä, vaan reiki toimii aina sun korkeimmaksi parhaaksi, tai jos sä oot reikihoitajana, niin sen hoidettavan korkeimmaksi parhaaksi. Reiki ei ole hoitajan energiaa, se ei kuluta missään kohtaa hoitajaa, koska sä käytät sitä elämän energiaa ja päinvastoin sä saat itse myöskin hoitajana sitä energiaa itsellesi. Hoitaja toimii kanavana ja reiki-energia virtaa hiljaa, älykkäästi perille saakka. Keho tietää, keho tietää, minne sen kuuluu mennä, ja reikin tehtävä on mennä juuri sinne, minne tarvitaan. Voi kuvata reikikokemusta, että hei, mä palasin kotiin. Ei siksi, että jotakin uutta olisi tullut lisää, vaan siksi, että jotain tuttua, jotain sun sisimmästäsi on tullut näkyväksi. Ehkä se on niin kuin se yksi reikin ydin, että se on lempeä muistutus siitä, että miltä tuntuu olla yhteydessä omaan itseensä. Reiki on nimenomaan kokemuksellista. Se ei ole semmoista tiedon kaatamista, tietoa, tieteellisyyttä, vaan se on tuntemista, aistimista, läsnäoloa. Reikiä oppii kokemuksen kautta, oman kokemuksen kautta, harjoittelemalla ehkä pieniä askelia kerralla. Käydään läpi näitä reikikoulutuksia, 1., 2. ja 3. koulutuksia, mitä sun polkukin tarjoaa. Eli reiki 1 on peruskurssi, reiki 2 on syventävä kurssi ja sitten taas reikikoulutus. Puhutaan opettajakoulutuksesta, reiki master-koulutuksesta. Jokainen taso vie syvemmälle omaan itseen. Reiki 1. Puhutaan erityisesti sitä omasta itsestä, itsehoidosta. Ja kun puhutaan reiki itsehoidosta, niin puhutaan palautumisesta omaan kehoon. Siitä, että me opitaan pysähtymään, opitaan olemaan läsnä, laskemaan kädet keholle ja kuuntelemaan itseä hieman tarkemmin. Monelle tämä on jo itsessään semmoinen merkittävä muutos arjessa, kun pysähdytään pieniksi hetkiksi kuuntelemaan omaa itseä, omaa kehoa, mieltä, ajatuksia. Ja reiki 1 on tarkoitettu nimenomaan siihen, että sä lähdet lempeästi ja säännöllisesti hoitamaan sun omaa kehoa ja mieltä. Se on itsehoidon ja oman yhteyden vahvistamisen koulutus. Ei keskitytä hoitamaan muita, eikä tarvitse tietää energiahoidosta mitään etukäteen, kun lähtee reiki 1-kurssille. Monet haluaa kokeilla reiki 1 jälkeen, että lähtee hoitamaan itsensä lisäksi läheisiä, lemmikkejä, kasveja, lähtee käyttämään sokurei-symbolia ja puhdistamaan sillä eri tiloja ja huoneita. Reiki 1 sä opit virittymään reiki-energiaan. Sä et käytä enää sitä omaa energiaa, sä et jaa sitä turhaan muille sitä omaa energiaa, vaan sä opit käyttämään ja virityt sille tasolle, että sä pystyt käyttämään elämän energiaa, reiki-energiaa. Sä käytät reikiä turvallisesti itsehoidossa, kuuntelet kehon ja energiakehosi viestejä ja tuet omaa hyvinvointiasi hyvin lempeällä tavalla. Koulutuksessa sun itsehoito syvenee, käsien asettaminen keholle ei ole enää vaan semmoinen rauhoittava ele, niin kuin monet tekee sitä, vaan siitä tulee semmoinen tietoinen hoitotilanne. Hetki, jossa annat energian virrata ja annat itsellesi luvan vastaanottaa. Monet huomaa, että reiki 1 jälkeen itsehoidosta tulee säännöllistä, yhteys kehoon vahvistuu ja oma herkkyys kuunnella itseä kasvaa. Myöskin semmoinen selvätuntoisuus lisääntyy. Monelle se voi olla isompikin hyppäys. Reiki 1 ei vaadi
eikä mitkään muutkaan reikitasot, että sä olisit valmis tai henkinen, koska eihän me koskaan olla valmiita tällä omalla polullamme. Riittää, että tuntee kutsun, että hei, mä haluan hidastaa, mä haluan syventää yhteyttä itseeni, mä haluan ottaa semmoisen lempeän, mutta vaikuttavan työkalun mun omaan arkeen. Usein Reiki 1 tulee elämään silloin, kun ihminen on valmis kuuntelemaan itseään hieman paremmin. On myös hyvä ajatella, että Reiki 1 ei tarkoita sitä, että sun täytyy lähteä hoitaa muita tai muuttaa sun elämää millään isolla tavalla. Mutta monille Reiki 1 on semmoinen henkilökohtainen matka, se on syvempi itsehoidon taso ja se on semmoista tilaa olla yhteydessä itseensä ilman vaatimusta. Jos tunnet, että Reiki 1 puhuttelee sua, niin tämä voi olla seuraava askel. Ei siksi, että sulta jotain puuttuisi, vaan siksi, että sä haluat vahvistaa sitä, mikä on heräämässä sinussa. Juuri tähän tarkoitukseen voi Reiki 1 olla apua sille sun omalle polulle. Reiki 2 on taas hoidon syventämistä ja myöskin hoidon antamista muille. Sitten kun se Reiki itsehoito on tullut sulle arkipäiväiseksi ja oot tehnyt sitä ja oot ehkä käynyt Reiki-koulutuksenkin aikaisemmin ja haluat vahvistaa tätä Reiki 2, niin tervetuloa mukaan. Sä oot huomannut jo, miten Reiki tukee sun omaa hyvinvointia ja sua lähtee kiinnostaa tämä asia, että voisinko mä antaa tätä samaa myöskin muille ja voinko mä tukea muita ihmisiä samalla tavalla, kun mä tuen ja hoidan itseäni. Tähän kutsuun vastaa tämä Reiki 2-koulutus. Reiki 2 on askel, jossa yhteys Reiki-energiaan yhä enemmän syvenee ja hoitotyö laajenee omasta itsestä muihin ihmisiin, eläimiin, kasveihin, universumiin, maapallolle. Se ei ole hyppy mihinkään suorittamiseen eikä ole mikään vaatimus tietenkään, että susta tulisi Reiki-hoitaja, mutta se on myöskin yksi vaihtoehto. Reiki 2 on ennen kaikkea syvempää kuuntelua, tarkempaa läsnäoloa ja semmoista intuition herättämistä itsessä. Koulutuksessa opit antamaan sitä Reiki-hoitoa muille ihmisille, eläimille, maapallolle tosiaan. Opit luottamaan energiaan, virtaukseen ja omaan intuitioon, viisauteen hoitotilanteissa. Käydään läpi erilaisia hoitomuotoja, fyysisen kehon hoitamista, mielen hoitamista, tasapainon antamista, totta kai puhdistusta ja suojausta. Hoitajana kasvat kanavana, läsnäolijana, jolla sä annat energian virrata. Ja monelle Reiki 2 tuo semmoisen oivalluksen, että sun ei tarvitse tietää, mitä se toinen tarvitsee. Riittää, että sä oot läsnä, kunnioitat sitä prosessia, sä luotat siihen, että energia menee juuri sinne, minne sitä tarvitaan. Ja Reiki tukee silloin sen hoidettavan kehoa ja energiakehoa ja löytämään sitä tasapainoa ja samaa sä saat myöskin itsellesi. Hoidossa kohdistutaan auraan, sakroihin ja energian virtauksiin kehon eri kerroksissa. Silti lähestymistapa näillä koulutuksilla on lempeä ja maanläheinen, ei mitään mekaanista eikä mitään ihmeellistä. Reiki on hyvin yksinkertaista. Ja voit jopa huomata, että sun elämä alkaa pikkuhiljaa ja arki yksinkertaistua ja kuinka paljon enemmän sä nautit siitä, että sulla jää tilaa ja energiaa, kun sä yksinkertaistat sun omaa arkeasi. Tätä voi tapahtua ihan luonnostaan. Reiki vahvistaa myöskin rajojen tuntemista. Se vahvistaa kuuntelevaa läsnäoloa, luottamusta tosiaan siihen, että vähemmän on enemmän, yksinkertaisuus on ihanaa.
Ei tehdä tästä vaikeaa. Luotetaan siihen, että elämä kantaa yhä enemmän. Se on Reiki 2 sisäinen kasvuhetki. Koulutus sopii sulle, jos sä tunnet kutsua hoitaa toisia lempeästi tai haluat syventää Reiki-yhteyttä. Koet, että haluat tilaa ja rauhaa ympärillesi. Koet, että tarvitset vahvistusta siihen, että pystyt pitämään omat rajasi. Tämä ennen kaikkea tuo jo sitä ajatusta siihen, että sä et voi tehdä enää mitään, mikä ei sovi sulle. Sä et tee enää itseäsi vastaan asioita. Reiki 2 on semmoinen kutsu, johon kannattaa vastata silloin, kun se tuntuu oikealta. Ja toivon, että se tuo semmoista yhteyttä, joka avaa sulle ihan uudenlaista, oikeanlaista kasvua eteenpäin. Sitten lähdetään Reiki-polulla vielä eteenpäin Reiki 3 Master-koulutukseen, joka on syvä henkilökohtainen matka. Se, että Reiki 1 ja 2 koulutukset ovat yleensä 2-päiväisiä, sun polulla on saatavilla täysin verkkokoulutuksena tai sitten 2 päivän live-koulutuksina, niin tämä Reiki 3 on hyvinkin yksilökohtainen matka, kokonaisvaltainen matka sielun, kehon ja mielen tasolla. Se on sulle, joka haluat syventää henkistä kasvua, vahvistaa yhä edelleen sitä omaa intuitiota ja elämää sielun ohjauksessa. Haluat myös mahdollisesti opettaa reikiä muille. Koulutuksessa me edetään jokaisen henkilökohtaisen omaan tahtiin ja sitä kuunnellen. Tavataan säännöllisesti livenä tai näin online ja keskitytään juuri niihin teemoihin, jotka tukee sun kasvua. Sä opit käytännössä tietysti nämä asiat, aktivoinnit eli viritysten teot. Ja sitten kun sä saat itsellesi kaikki nämä aktivoinnit, viritykset ja kaikki symbolit käyttöösi, niin sulla on mahdollisuus opettaa kaikkia 3 tasoa, jos sä haluat. Jos olet käynyt Reiki 1 ja 2 tasot, niin sä tiedät jo ne perusasiat. Mutta master-tasolla tapahtuu jotakin vähän vielä syvempää. Reiki muuttuu tiedosta tuntemiseksi, tekniikasta kokemukseksi, harjoituksesta elämäntavaksi. Reiki alkaa elää sussa ihan toisella tavalla. Mitkä mun omat kokemukset tällä Reiki-polulla sitten taas on ollut, niin mä olin jo pitkään haaveillut ennen Reiki, siis vuosia haaveillut Reiki-kurssista ja sen käymisestä, kerännyt sitä tietoa, kuullut kokemuksia muilta, mutta sitten vasta kun mä lähdin ensimmäiselle tasolle niin sitten oikeastaan mä en tuntenutkaan kauheasti semmoista kehollista kokemusta Reiki 1 jälkeen. Kuuntelin muiden kokemuksia siitä, kuinka huojutaan, ja näinkin ne livenä, ja kaikki ne värien näkemiset ja kaikki tällaiset, mitä muut kuvailin, niin vähän niin kuin kateellisenakin ajattelin, että mitäs tämä nyt on. Mä kuitenkin aloin tekemään päivittäistä itsehoitoa. Opettaja sanoi, että 30 päivää, edes 5 minuuttia päivässä itsehoitoa. Se auttoi. Mä tunsin, että itsehoito auttoi. Mun hyvinvointi parani. Toisen tason jälkeen taas ne aistituntemukset syveni ja kaukohoidon, etähoidon opetteleminen ja sen tekeminen oli semmoinen tosi avartava kokemus. Mä aloin tehdä kaukohoitoja ilmaiseksi halukkaille ja mä huomasin, kuinka se energia lähti koko aika voimistumaan kerta kerralla. Ja nyt mä tunnen tosi paljon ne energiavirtaukset ja se alkoi mulla niin kuin tämän 2 jälkeen. Reikin Master-koulutus oli semmoista vapautta olla Reikin äärellä. Ja käytiin opettajan kanssa tietysti läpi ne perusasiat. Käytiin myöskin ne, että Reiki 3 opettaja oli eri opettaja kuin mulla oli ollut 1 ja 2, niin käytiin tietenkin ne asiat läpi, että mitä oli aikaisemmissa koulutuksissa käyty läpi. Mä oon siis käynyt Reiki 1:nkin
niin kuin ainakin 3 eri opettajalla, mikä aina antaa semmoista uutta näkemystä, kun sulla on uusi opettaja. Ja et ihan suositeltavaa ottaa tietoa asiasta monelta eri taholta. Ja sitten Reiki Master-koulutus, siinä keskitytään niihin omiin ajatuksiin ja tavallaan omiin tavoitteisiin, että mitkä tukis mua tällä Reiki-matkalla. Reiki tuli osaksi mun arkea. Nykyään mä tunnen energiavirtauksen esiin silloin, kun mä teen jotakin hyvää, kuten vaikka suunnitellessani tätä webinaaria, niin hyvin ihanat virtaukset käy mielessä. Energia kertoo mulle aina, että mä oon oikealla polulla. Mutta sun kokemus voi olla ihan erilainen. Meillä on jokaisella oma reikipolku ja meillä on energiakenttä, aura, joka reagoi kaikkiin ympärillä olevaan ihmissuhteisiin, kiireeseen, stressiin ja ajatuksiin. Ja kun se meidän aura on kuormittunut, niin me tunnetaan, kuinka keho väsyy. Ja kun aura on taas tasapainossa, niin meidän keho rentoutuu. Sä voit nytkin laittaa käden siihen sydämelle ja silmät kiinni. Hengitä syvään sisään. Huomioi se sun hengitys ja kuinka se rintakehä siinä nousee ja laskee. Ja jo pelkkä tämmönen huomion kiinnittäminen, niin se tuo pehmeyttä kehoon. Se on sitä reikiä, sitä läsnäoloa. Kokemista. Ei tekemistä, vaan ihan kokemista, läsnäoloa, itsensä kuuntelua. Koulutuksessa tämä herkkyys syvenee. Oppii tunnistamaan energian muutokset. Oppii luottamaan kehon viisauteen. Oppii kuuntelemaan sitä omaa intuitiota. Eikä itselle on tärkeää se luottamus siihen, että elämä kantaa. Vaikka mitä tapahtuisi ympäröivässä maailmassa, niin elämä kantaa ja kaikki tapahtumat tapahtuu loppuviimein minun korkeimmaksi parhaaksi ja sinun korkeimmaksi parhaaksi. Tavoitteena reikikoulutuksilla ei ole lähteä leijailemaan pilviin, vaan kääntyä sitä kohti sitä omaa olemusta, kohti sitä, mitä sä oot aina ollut. Siksi tämä reikin polku on oman näköinen tie ja se on kutsu siihen sinulle silloin, kun sä oot valmis. Kun sä astut reiki masterpolulle, niin sä et astu vaan koulutukseen, vaan sä astut syvemmälle omaan henkiseen kasvuun, siihen sisäiseen kutsuun, joka on ehkä kuiskinut sulle jo pitkään. Reiki 3 on niin kuin matka sinne kohti omaa ydintä, omaa voimaa ja omaa totuutta. Se ei ole hyppy korkeuksiin, se on lempeää, syvää sukellusta. Siinä oppii nämä aktivoinnit, oppii menetelmän täydellisesti ja sitten tosiaan, jos haluaa, niin lähdetään ohjaamaan sinne reiki-opettajuuteen ja mietitään niitä asioita. Tärkeintä on se oma muutos, mitä itsessä tapahtuu. Ja kun se elämänvirta virtaa vapaasti, niin keho rentoutuu, hengitys syvenee, mieli selkeytyy. Palaudut ja reikihoidon jälkeenkin usein olo on just semmoinen levollinen, kevyt, kirkas ja maaroittunut. Maaroittuminen on tärkeää. Henkinen kasvu tarvitsee ne juuret. Muuten me leijutaan irti todellisuudesta. Me eletään kuitenkin tässä arjessa, niin on tärkeää tasapainottaa itsensä ja maaroittua, muuten tuntee olonsa levottomaksi, irtautuneeksi. Mastertason harjoittaminen ei vaadi sitä hoitajana toimimista. Toki on hyvä, että teet kaukohoitoa itselle, läheiselle, ehkä katastrofialueille jonnekin, maapallolle, luonnolle.
Sillä tavalla vahvistat sitä pyyteetöntä rakkautta ja hyvän tekemistä. Hyvän tekeminenhän tuo aina sitä hyvää myöskin sinulle itsellesi. Ja voit lähettää tosiaan sitä energiaa ihan minne haluat. Itse lähetän joka ilta kaukohoitoa läheisilleni ja samalla itselleni. Aina kun teet kaukohoitoa, niin silloin on myös hyvä ottaa itse mukaan ja totta kai se tulee myöskin luonnollisesti. Se rauhoittaa kehon ja mielen ja vahvistaa sun sydänsakraa, kun sä lähetät kaukohoitoa, etähoitoa ja teet hyvää maapallolle. Koulutus voi yllättää. Reiki voi tulla osaksi sun arkea sellaisella tavalla, mitä sä et itse ehkä voi osaa vielä kuvitellakaan. Se kulkee sun mukana päätöksissä, kohtaamisissa, ihmissuhteissa ja tavoissa, joilla sä katsot ihan itseäsi. Muutokset, jotka alkaa sieltä Reiki ykköskurssilta, niin ne syvenee ja ne laajenee tässä reikipolulla. Tietoisuus omasta parhaasta vahvistuu. Ei enää pysty toimimaan itseään vastaan. Luottamus elämään kasvaa ja samalla oppii hyväksymään itsensä rakkaudella ihan kaikissa sävyissä. Reiki ei tee susta toisenlaista, se auttaa sua palaamaan siihen, kuka sä olet. Koulutus auttaa myöskin kirkastamaan tavoitetta, tunnistamaan ne ajatukset ja muuttaa niitä sisäisiä malleja, jotka ei enää palvele sua, päästämään niistä irti. Samalla myöskin voi tulla sitä, ja tuleekin yleensä sitä varjotyöskentelyä, että nousee pintaan ne käsittelemättömät asiat, ja niihin sä pystyt nyt rakkaudella ja lempeydellä suhtautumaan ja käsittelemään ja päästämään irti. Me kuljetaan yhdessä kohti myönteisempää ja kevyempää ja valoisampaa tapaa ajatella ja samalla sä opit kuuntelemaan ohjausta, on se sitten intuitiota, on se sitten energiaa tai sun henkioppaiden kuiskausta. Eli jos sä tunnet pienenkin kutsun, niin luota siihen. Reiki avaa ovia, joita et ehkä vielä näe, mutta jotka odottaa sua. Reiki 1, 2 ja 3 koulutukset ovat avoinna ja oot lämpimästi tervetullut mukaan juuri sellaisena kuin sä oot. Ajankohtaiset koulutukset löytyy tuolta mun nettisivulta www.sunpolku.fi. Kiitos, että olit mukana. Toivon, että tämä on hetki, joka toi sulle vähän selkeyttä, inspiraatiota ja ehkä pienen sysäyksen eteenpäin sun omalla polulla. Jos haluat ottaa vastaan reikihoitoja, niin niitä löytyy täältä YouTube-kanavalta. Mä toivon, että tykkäät näistä videoista ja tilaat kanavani, koska niin me saadaan välitettyä elämän energiaa lisää maailmaan ja tehdään hyvää yhdessä. Kiitos.